Jos mulla on nyt kissapelttelipallo, koska mulla on myös ainakin videolla. Niin. Ja että. No siinä yhdessä videossa on 183 tykkäystä. Miten se on mahdollista? Miten mä oon saanut niin paljon? Ja mulla on Mä menen nyt viemään ulos. Jaa. Niin. Niin mä en ymmärrä. Kiitos. Ja tilaajakin yli 100. Oikeesti. Mä voin laittaa vaikka kuvan. Oikeesti mä en voi uskoa. Tossa näkyy. Aha, nyt mun näämä näkyy vähän. Moi. Niin ottakas. Tossa 20 000. Ja täällä tossa 183. Ja mut vaan 2 kommenttia. Tässä videossa, jota tästä tulee aika paljon kauan tehdä. Mä en voi uskoa. Hei, muutos. Nyt kertokaa kommenteissa, paitsi jos ei ole kommentti päällä, niin kertokaa jossain muissa videoissa kommenteissa, että pitäisikö mun tehdä Terian vai Slays-videoita, koska nuo Slays-videoissa voisi olla jotain heppoja. Niin mulla on sitten Rambon tallissa, kukaan Rambon tallissa, niin nostaa käden ylös nyt. Mä oon ainakin. Niin, mulla on Felix, Fanni, Kapu ja sen semmosia. Joo, moikka!